Kenoliigan kärkikamppailun ensimmäinen puoliaika on pelattu. Vastakkain on FC Titanic ja AC Bismarck. Pojat, mikä tunnelma? Hyvä tunnelma. No, todella hyvä joo. Ihan huikea kamppailu ja huikea ensimmäinen puoliaika. Ja kyllä täytyy mun mielestä sanoa, että aivan ansaittu Titanicin 1-0 johto. Joo. Ilosta rohkeata hyökkäävää peliä. Todella. Semmoisesta, mistä mä tykkään. Tyylikästä ja tuollaista yleiseen menevää peliä. Joo, ja se on ilo nähdä, että yleisö on löytänyt tämänkin ottelun. Joo, katsotaanko ensimmäinen mielenkiintoinen tilanne, missä kostariikkalaisvahvistus Tiko joutuu tällaiseen puskutilanteeseen. Sanotaan jotain tästä, Masa. No, kyllähän tuossa tultiin todella törkeästi selkeä. Se on vaan valitettavaa, että toi on ulkomaalaispelaajan kohtalo joutuu noiden törkeiden rappausten kohteeksi. Ja tuossahan tilanne näytti jo aika pahalta, että siinä oli kysymys siitä, että pystyykö Tiko lainkaan jatkamaan tässä pelissä, mutta onneksi mies saatiin kuntoon ja aika ripeästi vielä sitten peli jatkumaan. Kyllähän Tikon panos siis peliin noin muutenkin ollut sen verran ansaittava, että olisi ollut harmi, jos mies olisi joutunut vaihtoehtoon. Kyllä se olisi ollut ihan hirveä menetys tälle pelille, että kyllähän Tiko on ollut tämän ensimmäisen puolen persona ja sielu. Kuinka tärkeä Tiko on tällä hetkellä FC Titanicille sitten pelaajana? No pelillisesti Tikolla nyt ei ole juuri mitään väliä, että eihän Tiko jalkapalloa saa pelata. No ei surkea pelaajahan Tiko, mutta ihan loistava kaveri. Aivan. Loistotyyppi. Hauskoja juttuja. Kyllä. Saunaillossa ja muutenkin.